Moro, tervetuloa Manserokkiin ja Popedan keikalle. Popedahan tunnetaan erittäin energisenä livebändinä ja sen takiahan me haluttiin rakentaa Popeda-osio nimenomaan tällaiseen lavamuotoon. Ja meillä löytyykin täältä kaikkea hyvin mielenkiintoista aineistoa. Meillä on Popedan soittajien alkuperäisiä ja lavalla käyttämiä asusteita. Meiltä löytyy Kari Holmin legendaariset 80-luvun rummut, Kostellon kitaraa, meillä on keikkajulisteita ja yksi hauska yksityiskohta, Epe Heleniuksen Popedan alkuaikoina roudareille teettämät viralliset työvaatteet eli haalarit. Sitten kun mennään tänne lavan toiseen päähän, tässä matkalla on muun muassa Pate Mustajärven ensimmäinen kitara, joka on hyvin hauska ja mielenkiintoinen objekti. Ja sitten yksi omia suosikkeja täällä vitriinissä on Popedan ensimmäinen biisilista, eli Popedan nimellä heitetty keikka tuolla Tampereen myyttisellä Gorilla-klubilla, niin sekin on säilynyt. Tämän päivän Popedaan pääsette tutustumaan VR-lasien avulla. Siinä on Popedan Pate Mustajärven viimeinen keikka Ratinasta poikki syyskuulta 2023. Siellä on 4 biisiä, joihin pääsette virtuaalimaailmassa mukaan. Joudun toteamaan, että valitettavasti museovieraat eivät pääse tänne lavalle. Minä sain Pate Mustajärveltä ainutlaatuisen luvan tänne nousta. Tervetuloa Manserokkiin.